Kun profeetta Sakaria tässä hyvin tärkeässä profeetiakirjassansa puhuu tästä ajasta, mitä me elämme näissäkin merkeissä, jotka nyt ovat tässä tulleet muutaman minuutin aikana esille otetuksi, niin luvussa 14, me olemme lukeneet luvusta 12, mutta nyt luvussa 14, jakeessa 2, profeetta Herran sanana ilmoittaa näin. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Kaupunki valloitetaan, talot ryöstetään, naiset raiskataan, puoli kaupunkia lähtee pakkosiirtolaisuuteen. Mutta jäljelle jäävää kansaa ei hävitetä kaupungista. Huomaa tämä ilmaisu. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Tämä on jatkoa siihen, mitä me olemme lukeneet. Oliko se eilen vai toissa iltana? Toissa iltana, kun teksti Tiberiassa käsitteli Sakarian lukua 12. Eli Sakarian luvussa 12 huomasimme, siinä on noin portaittain esillä, mitä Jerusalemin tähden alkaa tapahtua lopuksi aivan globaalisti. Jakeessa 3 luki näin. Sakaria 12:3. Ja sinä päivänä minä teen Jerusalemin väkikiveksi kaikille kansoille. Tässä Jumala katselee eteenpäin siihen, että sellainen tilanne muodostuu, että kaikki pakana kansat tulevat kompastumaan Jerusalem-kysymykseen. Mutta tästä seuraava vaihe on se, mitä olen juuri lukenut teille luvusta 14. Minä kokoan kaikki pakanat. Eli tässä on selkeästi kaksi erilaista vaihetta yhdessä ja samassa tapahtumassa. Ensiksi alkaa tämä tällainen kuohuaminen siellä pakanoiden sisimmässä. Jerusalem, Jerusalem, juutalaiset, palestinalaiset, raukat. Tämä on semmoinen mentaalilla tasolla tapahtuva toimenpide. Mutta sitten kun tätä on jatkunut aikansa, niin sitten Jumala sanoo, nyt on aika kypsä siihen, että pakanat kootaan sotaan Jerusalemia vastaan. Haluaisin jättää teille aivan näin vakavissani tämän todellisuuden ymmärrettäväksi, että me olemme tänä sapaatin aattopäivänä jotenkin näiden kahden Sakarian luvun välitilassa. Kuohunta on käynnissä. Ja sitten kun Jumala sanoi, että nyt te saatte muodostaa joukkonne ja lähteä Jerusalemia käsittelemään, niin sitten se tapahtuu. Tämä globaali kaikkia pakana kansoja koskeva Israel vihamielisyys, se on jotakin sellaista, jota oikeastaan ennen tuota viime vuotista YK:n yleiskokousta, jossa Suomen Tarja Halonenkin antoi ymmärtää, että näin pitää tapahtua ja noin ei saa tapahtua. Jotenkin se avasi nämä sulut, nämä kaikenlaiset portit, jotka ovat olleet suljettuna Jumalan toimesta. Ja nyt pakanakansat todellakin ovat satuttamassa kättään tähän Jumalan silmäterään, Jerusalemiin, joka symboloi koko Jumalan Israelia. Mutta millä tavalla me suomalaisena kristittyinä, jotka otamme vakavasti Raamatun profeetia, millä tavalla me suhtaudumme tähän kaikkeen? Kun tapanani on aina silloin tällöin pitää raamattuopetuksia Helsingissä ja muualla Suomessa, jossa minä puhun viimeisestä sukupolvesta, ajan lopusta ja tämmöisestä käsitteestä, niin reaktiot ovat raamattuuskovien kristittyjen keskuudessa hyvin erilaiset. Haluaisin tässä, mitä nyt teidän kanssanne saan jakaa, katsella hieman, mitä Raamattu haluaa meidän käsittävän ja mitä Raamattu haluaa meidän käsittelevän, siis käsittävän ja samalla sitten myöskin käsittelevän elämässämme tosiasioina siitä, mitä Raamattu puhuu viimeisestä päivästä. Milloin viimeiset päivät alkoivat? Kuuntelepas tällaista, yritän havainnollistaa sen vain sanoilla, mutta jos olisi taulu tuossa, niin ehkä minä käyttäisin vähän liitua ja piirtäisinkin jotain. Raamatussa on kolme termiä,
jotka ovat ratkaisevan tärkeitä, jotta me ymmärtäisimme oikein Raamatun profeetiat silloin, kun ne koskevat tätä aikaa, missä me elämme. Nämä kolme termiä ovat seuraavat. Lopun aika, viimeinen sukupolvi, sukupolvi, joka ei katoa, käyttää Jeesuksen sanaa ennen kuin kaikki tapahtuu, ja viimeiset päivät. Sanotaanko yhdessä? Lopun aika, viimeinen sukupolvi, viimeiset päivät. Nyt ilman puheenjohtaja, olkaa hyvä. Juuri näin. Ja näitä käsitteitä ei saa sekoittaa toisiinsa. Ne koskettavat toisiinsa kyllä, mutta ne täytyy pystyä käsittämään tässä järjestyksessä ja samalla myöskin ymmärtämään, milloin nämä kolme käsitettä ovat alkaneet toimia Jumalan ohjelmassa, ja tietysti se koetaan täällä ihmisten keskuudessa sitten. Mikä oli tämä ensimmäinen? Lopun aika. Lopun aika alkoi, kun Uuden liiton seurakunta syntyi. Koko aika, siitä eteenpäin, kun Jeesus astuu taivaaseen, ja hän on ensiksi synnyttänyt seurakunnan siellä Emmauksen tien tapahtumissa ennen taivaaseen astumistaan, ja sitten hän antaa Pyhän Hengen, joka täyttää tämän hengestä jo syntyneen ihmisjoukon. Silloin alkaa lopun aika. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että lopun aika on sitä, että koko maailman kaikkeus alkaen Jeesuksesta itsestänsä, niin odottaa, että se, mikä alkoi Jeesuksen ensimmäisen tulemuksen kautta, se tulee päättymään siinä tapahtumasarjassa, jonka pituus on noin 1007 plus ehkä jokunen vuosi. Se johtaa lopun ajan loppuun. Eli lopun aika alkoi, sanotaan se nyt näin teknisesti vähän helpommalla tavalla, lopun aika alkoi Jeesuksen ensimmäisen tulemuksen lopussa. Ja lopun aika on koko ajan eletty. Koko ajan on eletty lopun aikaa taivaassa, maan päällä, kaikkialla, odottaen sen päivän koittamista, josta Jeesus sanoi sanat, jotka ovat, uskallan sanoa näin, harhauttaneet monia kristittyjä heidän profeetallisessa ajatusmaailmassansa. Nimittäin Jeesus sanoi, muistatteko, opetuslapset kysyivät, koska se tapahtuu. Ja Jeesus sanoi, vain Isä yksin tietää ja tuntee sen päivän. Tästä on lähtenyt liikkeelle semmoinen tapa ajatella, että jos kerran Jeesuskaan ei tiedä tulemisensa päivää, niin emmehän me voi tietää hänen tulemisensa päivää. Tämä on täysin harhassa oleva näkemys. Nimittäin, ja tässä mitä nyt sanon teille, niin nojaudun sekä oman hengellisen isäni ja opettajani Ensio Lehtosen kirjoituksiin ja puheisiin. Ensio Lehtonen taas nojautui ruotsalaisen helluntaijohtajan, suuren helluntaiteologin Leivi Petruksen ensimmäiseen kirjaan, joka on myöskin käännetty suomen kielellä vuosikymmeniä sitten ja ilmestynyt ristiinvoiton kustantamana nimellä Jeesus tulee. Jos sinä jostakin tuon kirjan saat käsiisi, niin lue sitä ja sinä huomaat upeasti käsiteltynä tämä, mitä nyt sanon sinulle vain muutamassa lauseessa. Nimittäin Leivi Petrus sanoo näin, ja Leivi Petrus taas perustaa omat käsityksensä aina varhaisiin kirkkoisiin saakka. Ensio Lehtonen, minun johtajani, oli aika rajoitettu kielitaidoissaan. Hän puhui ruotsia, luki ruotsia,
hän hiukkasen pystyy käsittämään saksaa ja englantia, mutta hän ei kyennyt lukemaan esimerkiksi teologista kirjallisuutta näillä kahdella viime mainitulla kielellä. Jostain syystä hän oli, niin kuin sanoin, rajoitettu tämän ymmärryskuvion kanssa. Ensi Lehtonen kuitenkin opetti minua ja sitten oli itse voinut tätä ymmärrykseni syventää. Hän opetti ja sanoi, että kun Jeesus sanoi, että kukaan ei tiedä, ei ihmisen poika, kukaan ei tiedä, vain isä yksin tietää, niin aivan sieltä alkukirkon alkuajasta saakka on ymmärretty näin, että Jeesus ei tarkoita, että vain isällä hänen ajatusmaailmassansa olisi tiedossa se kalenterin kohta, mikä vuosi, päivä, mikä kellon lyömä tuona päivänä, jolloin Jeesus lähetetään takaisin. Ei, mitä tämä Jeesuksen sana tarkoittaa on se, että isä tietää, koska ne ehdot ovat koossa, jotka mahdollistavat sen, että poika tulee. Isä tuntee ehdot. Tiedättekö, että alkukristityillä oli semmoinen ymmärrys, että Jeesus olisi voinut tulla takaisin sen prosessin lopulla, joka huipentui vuonna 70 Jerusalemin hävittämiseen. Miksi? Siitä syystä, että alkuseurakunta uskoi, että kaikki ne ehdot, jotka on asetettu kristikunnalle siitä, että voimme tuoda Jeesuksen takaisin. Kaikki ne ehdot on meidän täytettävä. Ja kun kaikki nuo ehdot on täytetty, niin Jeesus tulee. Tiedättekö siis, että vuonna 70, kun Jerusalem hävitettiin, niin sitä oli edeltänyt taivaassa, maan päällä, ilmeisesti myöskin siellä syvyyden maailmoissa tuolla maan sisälläkin, niin valtava määrä niitä asioita, jotka liittyvät siihen, että Jeesus voi tulla takaisin. Ja jos avaatte minun kanssani, jos teillä sattuu olemaan Raamattu mukana, ne apostolien tekojen alusta hyvin, hyvin mielenkiintoisen luvun, apostolien teot 3. Tässä luvussa jakeesta 11 luvun loppuun on Pietarin puhe, jonka hän pitää Jerusalemin temppelin pyhäkössä. Täällä puheen lopussa on tämmöinen sana. Katsokaa, jos haluatte kanssani, niin jakeeseen 17 ja siitä hieman eteenpäin. Ja nyt, veljet, minä tiedän, että te olette tietämättömyydestä sen tehneet, niin kuin teidän hallitusmiehenekin. Pietari puhuu siis juutalaisille. Mutta näin on Jumala täyttänyt sen, minkä hän oli edeltä ilmoittanut kaikkien profeettain suun kautta, että nimittäin hänen voidetunsa piti kärsimään. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Ja nyt huomaa, että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty, Kristuksen Jeesuksen. Jos sinä pystyt selvittämään, mitä kreikankielisessä tekstissä lukee, niin sinä huomaat, että tässä subjektina objektin selvyys on aivan kristallinkirkas. Kenelle Pietari puhuu? Tehkää siis parannus, että teidän syntinne pyyttäisiin pois. Kenelle hän puhuu? Hän ei puhu yleisesti mitään, vaan hänellä on edessänsä Jerusalemin temppelin alueella joukko ihmisiä, ja hän saarnaa heille, ja hän sanoo, tehkää te parannus, että teidän syntinne pyyhitään pois, ja hän jatkaa, että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty, Kristuksen Jeesuksen. Ymmärtäkää. Siis Jumalalla on edeltä määräys, joka olisi mahdollistanut tuossa kohtaa apostolien tekojen lukua 3, että Jeesus olisi tullut takaisin. Tämä sukupolvi olisi voinut olla, nyt muista tämä toinen termi, viimeinen sukupolvi. Mutta se ei ollut. Mistä syystä? Siitä syystä, että tämä sukupolvi ei tehnyt parannusta. Muista, me olemme tekemisissä juutalaistena heidän johtomiesten kanssa. Jeesus ei tule Sakarian profetian mukaisesti ennen kuin juutalaiset ovat valmiit kysymään häneltä, mistä ovat nuo haavat tulleet, jotka me
näemme hengen avaimien silmiin sinun kehostasi. Ja hän tulee. Virvoituksen aika, rakkaat matkatoverit. Se on se, mistä puhutaan Hosean kirjan luvussa 6. Se on sitä, että Jumala lähettää hengen sateen. Virvoitus on yhtä kuin herätys. Herätyssanaa Uudessa testamentissa ei ole. Mutta siellä puhutaan hengen sateista ja siellä puhutaan virvoituksesta ja tällaisesta. Ja nämä termit aina tarkoittavat yhtä ja samaa asiaa, sitä mitä meillä on tapana kutsua herätykseksi ja kääntymykseksi ja kansakunnan muuttumiseksi ja ties minkälaisia termejä me käytämme. Joten tässä on nyt tilanne. Eräitä vuosia sen jälkeen, kun Jeesus on astunut taivaaseen tuolta taivaaseen astumisen vuodelta, missä te ilmeisesti kävittekö tänään siellä? Kävittekö? Ajoitteko te tänään Skopus Elli-vuodella? Ei te ajaneet tämän päivän tähden, se on huomisen päivän asia. Hyvä. Mutta tässä on nyt selkeä profeetainen ennustus siitä, että on olemassa edeltämääräys. Yhtä sukupolvea varten on edeltämääräys, kun yksi juutalainen sukupolvi täyttää nämä ehdot. Että se kutsuu Jeesuksen takaisin, niin Jeesus tulee. Se on isän edeltämääräys siitä päivästä, josta on kysymys. Muistatteko Matteus 23 luvussa, luvun lopussa, Jeesus itkee Jerusalemia. Niin kuin kanaemo kokoaa poikuensa. Minä olisin tahtonut koota teille, mutta te ette tahtoneet. Ja siksi Jeesus sanoo, päivät tulevat, kun tästä ei jää kiveä kiven päälle. Ja sitten hän sanoo, te ette näe minua ennen kuin te sanotte minulle, Baruch Hashem, siunattu olet sinä, joka tulet. Siitä on kysymys tässä kohtaa. Ja siitä on oleva kysymys sinä päivänä, joka täyttää isän ehdot. Jeesus, sinä päivänä tulee. No mutta entä jos olisi tapahtunut niin, että kansa olisi tehnyt parannuksen? Jossakin vuosina 30-40. Mitä olisi tapahtunut? Jatketaan lukemista. Ja 21. Taivaan piti omistaman hänet niihin aikoihin asti, jolloin kaikki jälleen kohdallensa asetetaan. Siis taivas omistaa Jeesuksen siihen asti, kunnes kaikki edellytykset Jeesuksen takaisin tulemiselle ovat kohdallansa. Ja kaikkein tärkein edellytys, muistakaa, on se, että tässä maassa täytyy olla viikunapuvaltio. Ja tässä maassa täytyy olla juutalaisia, jotka täyttävät sen ehdon, jonka Jeesus asettaa. Te ette näe minua, ellei te sano, siunattu olet sinä, joka tulet takaisin. Se on hassua, että meillä pakana kristityillä, joilla on pyhä henki ja raamatti, jota pyhä henki tekee eläväksi, niin meillä on useasti paljon huonompi ymmärrys näistä asioista kuin on Pirulla ja hänen joukoillansa. Te muistatte, kun idän miehet tulevat Jerusalemiin, poikkeavat kurssilta, heidän pitäisi mennä suoraan sinne, missä on talo, jossa Jeesus varttuvana lapsena elää. Tehän tiedätte sen, että Jeesus ei suinkaan tule, tai siis idän miehet eivät suinkaan tule vastasyntyneen Jeesuksen luokse, vaan tähti johdattaa heidät talon luokse, talon. Jollakin tavalla Joosefilla ja Marialla on talo Betlehemissä. Miten ovat sen saaneet? Jumala on sen varmasti vaikuttanut, mutta heillä on talo, joten Jeesus on jo niin ja niin vanha. He tulevat sinne. Tähti kuljettaa heidät sinne, mutta nämä idän viisaat miehet, jotka tietävät ja uskovat ja ymmärtävät, että kyllähän se paikka, missä tiedetään Messiaan tulo, täytyy olla Jerusalemin temppeli. He menevät ensin tähän kaupunkiin ja kysyvät Herodekselta, missä on se kuningas. Herodes pistää kirjanoppineet tutkemaan, mitä Raamatussa on ennustettu Messiaan tulemisesta. Ja nämä, jotka ilmoittavat sen, mitä osaavat tutkia ja mikä on heille selviä profeettan kirjoituksesta, niin itse asiassa antavat Herodekselle, niin kuin tiedätte kaikki, aseet käsiin, jolla surmata tämä Herodeksen kanssa kilpailevaksi kuviteltu kuningas. Ja siitä eteenpäin tilanne on aina ollut sama. Hitler, Ahmadinejad,
yksi yritys toisensa jälkeen hävittää juutalaisen maan päältä. Miksi? Yksinkertaisesti siitä syystä, että Jeesuksen profetia, Raamatussa oleva Pyhän Hengen innoittama kokonaisvaltainen opetus lopun ajan päättymisestä viimeisen sukupolven viimeisiin päiviin, tämä ei voisi toteutua, jos ensimmäinen perusehto puuttuisi, jos ei olisi juutalaisia enää elossa, puhumattakaan siitä, että heillä olisi oma valtio täällä näin ja täällä he rukoilisivat ja pyytäisivät Jeesusta tulevaksi. Taivaan piti omistamaan hänet siihen näihin aikoihin asti, jolloin kaikki jälleen kohdalleensa asetetaan, mistä Jumala on ikiajoista saakka puhunut pyhäin profeettansa suun kautta. Toisin sanoen, tämä päivä, jonka isä tuntee, sen ehdot, kaikki, ovat ikiajoista alkaen pyhien profeettain suun kautta julistettu asia. Jos vain haluamme etsiä ja löytää totuus, niin täällä se on, Raamatun 66. kirjassa. Joten me emme voi sanoa, että me tiedämme, mikä on se hetki, mikä on se päivä, kenties ei edes mikä on se vuosi, jolloin Jeesus tulee. Mutta me pystymme sanomaan, kun tunnemme kokonaisvaltaisesti Raamatun profeetallisen maailman, koska ehdot ovat täytetyt. Ja sen tähden Raamatun profetian uskojat ja sitä kunnioittavat julistajat, niin ovat pitäneet niin tärkeänä vuotta 1948. Koska silloin se, mikä tapahtui, mitä Jeesus itki, ei jää kiveä kiven päälle, silloin se korjattiin. Silloin pistettiin paikoille, niin kuin täällä lukee, jolloin kaikki jälleen kohdallensa asetetaan. Silloin pistettiin kohdallensa perusedellytys siihen, että Jerusalemista löytyy juutalaisten joukko, joka eräänä päivänä tulee sanomaan, Baruch haba, siunat olet sinä, joka tulet Herran nimessä. Joten lopun aika, hyvät ystävät, alkoi, kun Jeesus täytti ensimmäisen tulemisensa tarkoituksen ja palasi taivaaseen. No entä, niin kuin kysyin, jos tämä tällainen muutos olisi tapahtunut Israelin kansan keskellä, olisi tultu tähän toiseen näistä kolmesta sanasta. Muistatteko, mikä oli tämä toinen sana? Viimeinen sukupolvi, kiitos isä. Me olisimme lopun ajan kohdalla ajautuneet viimeiseen sukupolveen. Mikä on viimeisen sukupolven pituus? Mikä on yleensä sukupolven pituus, kun on kysymys tuomioista ja uudesta alkamisesta Raamatussa? Meillä on vanhassa testamentissa, mitä uskallan sanoa teille, jotta en antaisi mitään nyt tällaista ylimääräistä. Sanon näin, meillä on ainakin runsaat 20 viittausta, selkeästi löytyvää viittausta, jossa ilmoitetaan, että sukupolven pituus on 40 vuotta. Sitten on 50 vuotta ja 60 vuotta ja 70 vuotta ja toista sataakin vuotta voi olla. Mutta milloin tahansa on kysymys siitä, että Jumala alkaa laskea aikaa ja odottaa, mitä joku yksilö tai kokonainen kansakunta toimissansa osoittaa parannuksen tekemistä ja Jumalan tahdon etsimistä, niin Jumala mittaa meidän aikaamme 40 vuoden jaksoissa. Joten lähtekäämme nyt vuodesta 30 Jeesuksen taivaaseen astumisen vuodesta yhden sukupolven mitta eteenpäin. Ja missä tuo yhden sukupolven mitta saavuttaa kolmannen asian? Muistatteko? Lopun aika, viimeinen sukupolvi, viimeiset päivät. Missä lopun ajan maailmassa viimeinen sukupolvi saavuttaa viimeisten päivien ajan, jos sukupolven pituus on 40 vuotta? 30 ynnä 40. Mitäs siitä tulee? 70. Joten vuonna 70 tosiasiallisesti kaikki, mikä olisi pitänyt profeettain mukaisesti tapahtua maan päällä, sinä sukupolvena, sen sukupolven viimeisenä päivänä, kun Jeesus tulee, kaikki oli, rakkaat matkatoverit, valmista, kaikki toteutui, kaikki täyttyi, yhtä asiaa ei vain ollut. Ja sen tähden mikään vuoden 70 tapahtuma ei tuonut sellaisenaan Jeesusta takaisin.
Mitä ei tapahtunut? Ei ollut viikonapuun kansaa rukoilemassa ja pyytämässä, että Jeesus tulee. Ja koska tämä puuttui, niin vuonna 70 mennään historiassa kaikki ne mullistukset lävitse, jotka osoittavat, että no niin, 40 vuotta Jumalan ikiajoista esittämät ehdot, luonnonmullistukset, kaikki sodat, kaikki mitä pitää tapahtua. Kaikki tapahtuu vuonna 70. Mutta sitten, koska ei ollut tätä juutalaisten kääntymistä, ei ollut edes minkälaista merkkiä siitä, että sinne päin mentäisiin, niin Jeesus ei tullut. Jos teologia kiinnostaa teitä, niin ottakaa jostakin internetin sivulta esille sellainen sana kuin preterismi. Preterismi. Se on teologinen koulukunta, joka käsittelee tätä asiaa aivan merkittävällä viisaudella ymmärryksellä. Te voitte googlata esille tuhansia ja jälleen tuhansia sivuja eri kielillä, valitettavasti aika vähän suomen kielellä, mutta ruotsin kielellä, skandinaavisella kielellä ja kaikilla valtakielillä. Myöskin venäjän kielellä löytyy jo melkoinen määrä tietoa tästä asiasta, mutta preterismi on se sana, jonka alla niin käsitellään sitä, että todellakin Jeesus olisi voinut tulla takaisin vuonna 70. Miksi hän ei tullut? Lukekaa noita kotisivuja ja te ymmärrätte sen. Mutta meillä on Raamattu. Vaikka meillä ei ole kotisivuja, meillä on Raamattu. Ja mennään tässä apostolien teossa hiukkasen eteenpäin ja tulemme lukuun 13. Apostolien teot 13. Jakeesta 44. Seuraavana sapattina kokoontui lähes koko kaupunki kuulemaan Jumalan sanaa. Mitä ilmeisemmin näillä tunteina, mitä me nyt elämme tässä näin, niin tapahtuu tämä täällä Jerusalemissa. Aurinko on laskenut, sapattikynttilät on sytytetty. Ihmiset pystyvät kulkemaan lyhyitä matkoja, synagogan mittaisia matkoja. Ja niin kuin ymmärrätte, päivähän alkaa silloin, kun yksi päivä päättyy. Eli päivähän alkaa nyt tässä näin. Me olemme nyt jo tässä maassa niin seitsemännessä päivässä. Me olemme nyt jo lauantai-päivässä. Meillä poloisilla pakanoilla vuorokausi vaihtuu kello 24, eikö niin? Mutta kun aurinko laskee tässä kaupungissa, niin uusi päivä alkaa. Joten näinä hetkenä, jota me nyt istumme tässä näin parhaillaan, niin tapahtuu tämä, mitä nyt luen. Seuraavana sapattina kokoontui lähes koko kaupunki, siis lähes koko Jerusalem, kuulemaan Jumalan sanaa. Mutta nähdessään kansanjoukot, juutalaiset tulivat kiihkoa täyteen ja väittelivät Paavalin puheita vastaan ja herjasivat. Eli nämä ihmiset, joiden täytyisi nyt olla toivottamassa Jeesusta takaisin tulevaksi, eivät usko mitään Jeesuksesta, mitään hyvää ainakaan, ja päinvastoin herjaavat häntä, puhuvat kaikenlaisia inhottavia asioita. Me tiedämme, että näiden juutalaisten rabbien opetuspuheissa tuohon aikaan ja sitten tiiviimmin vielä jälkeen vuoden 70, niin Jeesuksesta puhuttiin sellaisia asioita, jotka on sitten näihin juutalaisten kirjanoppineiden kirjoituksiin kirjoitettu. On olemassa yksi nide, jossa on Tiberiassa vuodesta 70 eteenpäin. Siis Tiberias oli temppelin tuhoamisen jälkeen juutalaisen hengellisen elämän pääkaupunki koko maailman juutalaiselle. Siellä kirjoitettiin Jeesuksesta. Ja nämä tekstit on koottu yhteen kirjaan. Ja kirja on semmoinen, että jos mennään johonkin semmoiseen kauppaan täällä Jerusalemissa, jossa myydään tällaisia pyhiä kirjoituksia, hebrealaisia, myöskin englanniksi muille kielillä käännettyjä teoksia, niin tätä kirjaa ei suostuta antamaan selkeästi kristityksi tunnustautuvan tai tunnistettavan ihmisen ostoskassiin. Siitä syystä, että kirja on niin herjaava, mitä Jeesukseen tulee. Te ette voi kuvitella, meillä on täällä nuori mies, 11-vuotias. Hänen korviinsa minä en halua lausua sitä, mitä rabbit kirjoittavat Jeesuksesta. Mutta se herjaus alkoi tässä näin, apostolien tekojen luvussa 13. Ja se on kasvanut ja kasvanut ja kasvanut. Jeesus on todella häväisty juutalaisten keskuudessa. Jatkamme lukemista. Silloin Paavali ja Barnabas puhuivat rohkeasti ja sanoivat,
teille oli Jumalan sana ensiksi puhuttava. Miksi? Siitä syystä, että Jumala sanoi, että jos te kutsutte hänet takaisin, kaikki profeettain kirjoitukset viittaavat siihen, niin Jumala lähettää hänet. Teille oli Jumalan sana ensiksi puhuttava, mutta koska te työnnätte sen luotanne, ettekä katso itseänne mahdolliseksi iankaikkiseen elämään, niin katso, me käännymme pakanain puoleen. Sillä näin on Herra meitä käskenyt. Minä olen pannut sinun pakanain valkeudeksi, että sinä olisit pelastukseksi maan ääriin asti. Ajatelkaa, meidän maamme on tuossa mainittuna Finland, maan ääri, maan loppu. Eikö se ole hauskaa? Ei me olla ketä tahansa täällä Jerusalemissa tänä iltana. Maan ääriin asti. Sen kuullessansa pakanat iloitsivat ja ylistivät Herran sanaa ja uskoivat, ja nyt pitäkää penkistä kiinni, pankaa turvavyöt päälle, kaikki, jotka olivat säädetyt iankaikkiseen elämään. Muistatteko, mitä luvussa 3 luettiin? Apostoli julistaa Israelin hallitusmiehille ja kansallekin, että Jumalan edeltä säädetyn ohjelman mukaisesti, niin teidän tulee kutsua Jeesus takaisin. Minä kysyin, no entä jos he olisivat näin tehneet? Silloin me tulemme täällä uuteen edeltä säätämykseen. Jumala tunsi myöskin tuon sukupolven päivinä ennalta jokaisen pakanan, joka etsikon hetkenä sanoo Jeesukselle kyllä. Näiden edeltä tunnettujen kohdalle evankeliumi nyt alkaa kulkea. Ja Herran sanaa levitettiin kaikkeen siihen maakuntaan. Mutta juutalaiset yllyttivät Jumalaa pelkääväisiä ylhäisiä naisia ja kaupungin ensimmäisiä miehiä ja nostivat vainon Paavalia ja Barnabasta vastaan ja ne ajoivat heidät pois alueiltansa. Niin he pudistivat tomun jaloistansa heitä vastaan ja menivät Ikonioniin. Ja opetuslapset tulivat täytetyksi ilolla ja pyhällä hengellä. Muistatteko Jeesuksen sanoja? Menkää. Ja jos teitä jossakin oteta vastaan, niin pudistakaa tomun jaloista. Tiedättekö, miten se tapahtui? Se tapahtui niin, että käännettiin takapuoli näin päin. Ja sitten pudistettiin, potkittiin tomua niiden päälle, jotka olivat jalkojen ja takapuolen takana. Jeesus sanoi, tehkää tämä, jos ei minua oteta vastaan. Ja kuitenkin vasta tässä kohtaa apostolien tekoja luvussa 13, niin ensimmäistä kertaa tämä tapahtuu. Miksi? Siitä syystä, että tähän lukuun saakka, tähän hetkeen saakka, isä odottaa, että juutalaiset tekisivät parannuksen, kutsuisivat hänet takaisin. No, entäs sitten kaikki muu? Entäs nämä pelastukseen säädetyt? Katsokaa, tuotuotinen valtakunta olisi alkanut. Ja tämän tuotuotisen valtakunnan ajan rajojen sisäpuolella sinä olisit syntynyt, minä olisin syntynyt, jokainen pelastukseen säädetty pakana olisi syntynyt ja joutunut tekemisiin Jerusalemista lähtevän Herran sanan kanssa. Ja me olisimme tuovuudessa valtakunnassa Israelin todistuksen kautta, niin ottaneet vastaan Jeesuksen. Toki myöskin muita pakanoita olisi elänyt tuon tuovuotisen valtakunnan aikana, koska me tiedämme, että kun tämä valtakunta-aika päättyy, niin jotkut tulevat vielä liittoutumaan Gogin ja Magogin rippeiden kanssa ja nousemaan kapinaan taivaallista uutta Jerusalemia vastaan, jossa seurakunta elää. Mutta ymmärrättekö rakkaat, pysyttekö mukana tässä näin? Tämä on niin selvää kuin pläkki Raamatun opetuksessa. Ja pirun joukot tietävät ja osaavat ja tuntevat tämän selvän kirkkaan totuuden. Mutta ihmiset ovat sekoittaneet nämä asiat niin, että nämä 3 käsitettä, lopun aika, viimeinen sukupolvi ja viimeiset päivät, ovat sekoittuneet keskenään. Ja meillä on hyvin harvoin mahdollisuus kuulla opetusta, jossa näiden käsitteiden käyttämisen kautta, niin sillä tavalla asiat selviävät, että tiedetään, missä ajassa eletään ja mitä on tulossa ja miten pitkään mahdollisesti on odotettava ennen kuin kaikki täyttyy. Lopun aika, viimeinen sukupolvi. Viimeisen sukupolven elämää eletään sitten täällä apostolien tekojen luvussa 13 siitä alkaen koko matkan apostolisen historian loppuun. Kun te luette apostolien tekoja,
tällä silmällä. Unohdatte nyt kaikki muut ihmeet, merkit, tunnusteot, vankilat ja kaiken tällaisen. Luette yhtä ainoata asiaa etsien apostolien tekoja luvusta 13 kirjan loppuun, niin te huomaatte kaksi asiaa. Lukuluvulta juutalaisten keskuudessa syntyy alaati vain kauheampi viha Jeesus-messiasta ja hänen seuraajansa vastaan. Ja toinen jälkimmäinen asia on tämä, mutta koko ajan entistä enemmän pakanoita ottaa vastaan Jeesuksen vapahtajana. Ja sitten tullaan lukuun 28, joka on apostolien tekojen viimeinen luku. Ja tästä luvusta löydämme tällaiset sanat. Jakeessa 17 alkaa kuvaus Paavalista Roomassa. Jakeen 17 alussa lukee näin, 3 päivän kuluttua Paavali kutsui kokoon juutalaisten ensimmäiset. Siis jälleen nuo hallitusmiehet, nuo johtomiehet, joille apostolit ovat aivan sieltä ensimmäistä päivistä alkaen puhuneet teille ensiksi, teille ensiksi, teille ensiksi. Nyt Paavali kutsuu heidät koolle Roomassa ja kun he olivat kokoontuneet, sanoi hän heille, miehet veljet, vaikka en ole mitään tehnyt kansaamme ja isiemme tapoja vastaan, annettiin minut kuitenkin Jerusalemista vankina roomalaisten käsiin. Ja sitten hän kuvailee, miksi juutalaiset näin tekivät ja näin edelleen. Mutta nyt me tulemme asian ytimeen. Jae 23. Juutalaiset määräävät Paavalille päivän. Ja he määräsivät hänelle päivän, ja silloin tuli heitä vielä useampia hänen luoksensa majapaikkaan. Ja näille hän aamuvarhaisesta iltaan saakka selitti ja todisti Jumalan valtakunnasta, lähtien Mooseksen laista ja profeetoista, saadakseen heidät vakuutetuiksi Jeesuksesta. Niin se, mitä sanottiin, sai toiset vakuutetuiksi, mutta toiset eivät uskoneet. Ja kun olivat keskenään erimielisiä, erosivat he toisistaan, Paavalin sanoessa ainoastaan nämä sanat. Oikein on Pyhä Henki puhunut profeetta Esaiaan kautta teidän isillenne. Sanoen, mene tämän kansan luo ja sano, kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, näkemällä nähkää, älkääkä käsittäkö. Sillä paatunut on tämän kansan sydän, korvillaan he työläästi kuulevat, ja silmänsä he ovat ummistaneet, että he eivät näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivät ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, ja etten minä heitä parantaisi. Tässä, matkatoverit, on paatumuksen syvyys, korkeus ja leveydet. Tämä kuvaus juutalaista tuossa hetkessä ei jätä mitään aluetta heidän henkensä, sielunsa, ruumiinsa alueella ulkopuolelle paatumuksen. Tämä on totaalinen paatumus. Totaalinen paatumus. Olkoon siis teille tiettävä, ja 28, että tämä Jumalan pelastussanoma on lähetetty pakanoille, ja he kuulevat sen. Ja silloin laskeutuu peite Israelin lihallisen siemenen kasvoilla. Silloin alkaa pakanoitten armotalouskausi. Ja kun sitten eräitä aikoja myöhemmin roomalaiset sotilaat ympäröivät Jerusalemin ja vuoden 70 tragedia koetaan, niin se on täyttymys siihen, mitä tuo ensimmäinen sukupolvi vuodesta 30 vuoteen 70 koki oikeaksi Jumalan kasvojen alla toimia ja tehdä. No entä siitä eteenpäin? Muistatteko, miten hääjuhlia valmisteltiin tässä kulttuurissa, missä me nyt olemme? Voisimme valtavasti opettaa ja puhua tästä alueesta, mutta minä viittaan vain yhteen asiaan. Jeesus puhuu siitä, että hän lähtee isän kotiin valmistamaan kotia meille, hänen seurakunnallensa. Ja hän sanoo, tien sinne, mihin minä menen, te tiedätte, ja minä tulen takaisin. Ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Siis huomaa, hän tulee hakemaan
Hän ottaa meidät ja menee takaisin isän kotiin. Hän ei siis tule niin kuin jotkut opettavat yhdellä kertaa lopullisesti maan päälle ja sitten pannaan kaikki uusiksi. Ja sillä selvä, jumalattomat tuomitaan ja vanhuskaat pelastuvat ja näin edelleen. Ei. Jeesus tulee takaisin kahdessa jaksossa. Hän tulee takaisin noutamaan omansa. Hän on toistamisen ilmestyvä niille, jotka häntä odottavat, Paavali sanoo hebraiskirjassa. Ja hän tulee sitten sen jälkeen omiensa kanssa noin 7 vuotta myöhemmin alas maan päälle saakka keskelle Harmagedonin tapahtumia. Mutta Jeesus sanoo, te tiedätte tien. Te tiedätte tien. Mitä hän tarkoittaa? Hän tarkoittaa sitä, että kun juutalaisessa kulttuurissa tapahtui kihlaus, kun ylkä saa kihlata itsellensä naisen morsiameksi tulevaksi vaimokseen. Aika on niin tiukalla, että minä en pysty menemään tähän kuvaukseen kovin paljon, mutta sano vain pääkohdat, yrittäkää jostakin sitten täyttää nämä tyhjöt tässä näin. Kun hän kihlaa morsiamensa, niin hän antaa jotakin kihlauksen merkiksi. Nyt nämä tämmöiset kihla- ja vihkisormukset, tässä on minun ja päivien sormus. Nämä ovat peräisin Egyptistä. Näiden tarina alkaa Egyptissä. Tämä ei kuulu juutalaisuuteen. Mutta mitä juutalainen ylkä teki juutalaiselle morsiamelle oli se, että hän antoi hänelle eräitä esineitä. Hän saattoi antaa arvokkaan rahan. Ehkä se oli isän kultaraha, varastosta saatu raha, jonka piti olla eräänlainen perustus uuden kodin rakentamista varten. Hän saattaa antaa jotakin muuta. Muistatteko, kun Jeesus puhui, että nainen etsii tuskaisesti, siivoaa mökkiänsä ja etsii tuskaisesti kadonnutta rahaa? Minkä semmoinen tilanne liittyy? Se liittyy tähän. Muutaman kerran kihlauksen alusta todellisen hääpäivän alkuun, niin siellä tietä myöten oli tapana tulla sulhanen ja sulhaspojat hänen kanssansa. Pitäen kaikkea sitä metakkaa ja meteliä, jota pidetään silloin, kun tullaan hakemaan morsian isän kotiin. Soitettiin torvia ja tanssittiin ja näin poispäin. Yleensä kaikki tämä tapahtui hämärässä, kun aurinko oli laskemassa, kun päivä oli vaihtumassa. Ja nyt olennaista oli se, että kun tämä joukko tulee, niin morsiamen täytyy olla siellä täydessä hengen, sielun ja ruumiin puhtaudessa. Muuten kun puhutaan ruotsin kielellä kihlauksesta ja kihlatusta, niin vanha ruotsinkielinen raamattu käyttää sanaa truulovat, eli uskossa luvattu. Kihlaus on vanhan kielen mukaisesti sitä, että uskossa lupaudutaan toiselle. Ja uskoiman tekoja on kuollut, sanoo raamattu. Joten koko ajan täytyy olla usko viritettynä, koko ajan täytyy ajatella, että jaa, koskahan se ukko tulee sieltä. Ja nyt hei, nyt kuuluu ääntä, nyt hän on tulossa. Ja silloin tämä yksi morsian parka, joka on hukannut kihlausrahan, joutuu aikamoiseen stressiin. Hän alkaa siivota nurkkeja, hän alkaa etsiä rahaa. Löytääkö hän, voiko hän esittää uskollisuuden ja odotuksen merkin yljälle, kun hän tulee? Tämmöisiä kokeiluja tehtiin joskus 2, joskus 3 kertaa tällaisen kihlaussuhteen aikana. Ja sitten tuli se yksi kerta, joka ei ollut enää kokeilu. Vaan nyt tultiin ja viedään tyttö miehelään. Ja tällaisia herätyksiä, rakkaat, on ollut tässä lopun ajassa useita. Minä en usko, että se on väärin, että viime vuosisadalla ja eräitä kertoja aikaisemmin, niin globaalisti on tunnettu ja ajateltu tällä tavalla, että nyt Jeesus on tulossa. Nyt me olemme todellakin siinä tilanteessa, että Jeesus tulee. Ja ihmiset ovat jopa saattaneet pukeutua valkoisiin vaatteisiin ja mennä vuorten huipuille ja odottaa Jeesusta tulevaksi. Mutta hän ei ole tullut. Se on täysin yhtä pitävää sen kaavan kanssa, joka meillä on raamatusta tästä kaikesta. Kun ajattelemme tätä sukupolvea, viikonapun ihmeen sukupolvea, niin nyt on todella mielenkiintoista se, että vaikka näitä tällaisia heräämisiä Jeesuksen odottamiseen on ollut, ja hän ei ole tullut,
ja niillä on todellakin selityksenä tässä juutalaisessa hääkulttuurissa. Niin mielenkiintoista, tavattoman mielenkiintoista on se, että koskaan aikaisemmin minkään tällaisen jakson puitteissa ei ole tapahtunut sitä, mitä tapahtui 1948. Ja vuonna 1967. Nämä kaksi yhdessä toisiinsa merkitsevät sellaista yhden sukupolven herätyshuudon merkkiä meille, jota me emme voi millään tavalla sokein silmin ja kuulemattomin korvin ohittaa, koska vuodesta 70 eteenpäin, vaikka monia tällaisia, niin kuin sanoin, vääriä herätyksiä on tiellä tapahtunut, niin ennen meidän päiviämme rakkaat, niin Jerusalem ei ole ollut yhdistetty. Ja Jeesus sanoi näin, kun te näette, että Jerusalem ei ole enää pakanain tallattavana, niin siitä te tiedätte. Joten vuosi 48 ei ole se kaikkein ihmeellisin vuosi, mutta vuosi 67. Pitemmälle Jeesus ei kulje profeetallisessa puheessaan, kun hän sanoo, mitkä ovat ne merkit, jotka osoittavat, että isän tuntema päivä on käsillä. Joten rakkaat, kun me luemme tämmöisiä uutisia, niin kuin tänään olemme lukeneet ja luimme profeetta Sakarian kirjan tekstiä ja kaikkea tällaista näin, mitä olette kuulleet tässä tunnin aikana. Niin muistakaa me yksi asia, me olemme aivan ainoalaatuinen sukupolvi. Lopun aikaa me elämme, mitä ilmeisemmin viimeistä sukupolvea me elämme, koska Jerusalem on yhdistetty, niin ilmeisesti isä ei tule peruuttamaan tämän viikonapuun sukupolven viimeistä sukupolviotsikkoa. Viimeiset päivät ovat meidän edessämme. Viimeiset päivät ovat meidän edessämme. Ja nyt kaikki haluavat tietää, mitä Pirkko toi tähän. Tässä on tämmöinen viesti. Ariel tietää, ei ole mitään kiirettä. Ihan aikaisella, meillä on tunti aikaa vielä. No niin, me olemme lopettamassa aivan pian, mutta ymmärrä, ystäväni, tämä. Me olemme kirkkaan Jumalan sanan totuuden kanssa tekemisessä. Lihalle ja verelle tämä ei maistu. Mutta sinä olet hengestä syntynyt, jos sinulla on pyhän hengen lahja ymmärtää kirjoituksia. Profetian henki, ilmestyksen henki. Tuo karismaattinen voitelu, niin kuin meillä on joskus tapana sanoa. Niin tämän sukupolven loppujuoksulla sinä huomaat iloitsevasi siitä, että todellakaan viimeiset päivät eivät ole kauhun skenaariota täynnä. Viimeiset päivät ovat ihmeellistä, yhdestä ilmestystietoisuudesta toiseen tapahtuvaa kulkemista. Me saamme tietää, me saamme tietää, me saamme tietää. Ja minun viimeinen raamatun kohtani, ja sitten me hiljennymme rukoukseen. Viimeinen raamatun kohtani on Matteuksesta, Eliuvuoren suuresta profeetallisesta puheesta. Matteus, Markus ja Luukas kirjoittavat omat versionsa tästä puheesta. Me luemme Matteusta nyt ja jakeesta 45, sanonko jo luvun 24, Matteus 24, jakeesta 45 edelleen. Luemme näin. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa? Me, jotka saamme julistaa, me, jotka saamme opettaa, ollaan kanttoreita tai saarnaajia tai mitä tahansa ollaan, kysymys on siitä, olemmeko me uskollisia ja ymmärtäväisiä palvelijoita. Kristikunnassa on paljon uskollisia palvelijoita, mutta heiltä puuttuu ymmärrys. Mikä ymmärrys? No edessä jakeessa, sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee. Jos meillä on tämä ymmärrys ja me olemme uskollisia, hyvä. Jeesus sanoo, hän antaa meille ruokaa. Hän antaa meidän sanoihimme, lauluihimme, säveliimme, todistuksemme. Hän antaa meille ruokaa, jota me jaamme hänen palvelusväellensä. Me teemme sitä parasta aikaa tässä tämän tunnin aikana.
autua se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Siis mitä Jeesus odottaa? Ei vain sitä, että me olemme uskollisia sanan julistajia, mutta myöskin sitä, että meillä on ymmärrys viimeisestä tapahtumista. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Mikä on kaikki omaisuus? Se, minkä hän on verellä ostanut. Mitä hän on ostanut verellänsä? Hän on ostanut kaikista kansoista, myöskin juutalaisesta itsenänsä seurakunnan. Ja nämä julistajat, nämä palvelijat, joilla on sekä uskollisuutta että ymmärtämystä, heidän tehtävänsä on hoitaa koko Jumalan laumaa. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy, kuka on paha palvelija? Hän on palvelija, mutta hän on palvelija, joka ei omista ymmärrystä. Jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy, ja rupeaa lyömään kanssapalvelijoitaan ja syö ja juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa. Oi, miten yleistä. Ei ole pitkän aikaa, kun, no on sitä vähän aikaa, joku adventtiviikko viime vuonna, satuin kuuntelemaan aamuhartautta. Satuin, koska niistä ei yleensä mitään saa. Mutta satuin kuuntelemaan aamuhartautta. Olin jossakin hotellissa ja minulla oli radio päällä siinä aamulla ennen lähtöä aamiaiselle. Ja siinä aamuhartauden pitäjä, en todellakaan tiedä hänen nimeänsä, niin siinä hän sanoi, että se on sillä tavalla, että kaikki ne, jotka väittävät jotakin tietävänsä adventista, siis Jeesuksen tulemisen ajankohdasta, niin ne kaikki ovat väärässä. Et siitä te tunnette, tämä puhuja sanoi, siitä te tunnette raittiin ja oikeassa virityksessä puhuvan julistajan tänä adventin aikana, että hän sanoi, että hän ei tiedä yhtään mitään siitä, koska Jeesus tulee. All right, Jeesus sanoi itse. Näin on. Jos palvelija ei ole uskollinen ja ymmärtäväinen, niin huomaa sen palvelijan herra. Ymmärrättekö? Sen palvelijan herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arva. Sen palvelijan. Mutta entä se uskollinen ja ymmärtäväinen, jolle annetaan ruokaa annettavaksi laumalle? Joka päivä herra uudistaa hänen tietonsa ja ymmärryksensä. Joka päivä hän pystyy sanomaan, nyt viimeisissä päivissä kuljetaan tässä kohtaa. Joten mielestäni aika interessantti tämä todellisuus, jonka Raamatun profetia meidän eteemme asettaa, kun on kysymys siitä, mitä me saamme tietää ja mitä me emme saa tietää. Näin. Se, mitä meillä on tapana rukoilla, kun me aloitamme, nyt me rukoilemme sen, kun me lopetamme. Seuratkaa vaikka ääneen minun sanojani. Kaikki valtias Jumala, pyhitä minut totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Amen.